menee Raholasta Ikuria, Lammin päästä Kalkuun, Tolopista Haukkarin, Epilään, sitten takas alkuun. Tää menee Raholasta Ikuria, Lammin päästä Kalkuun, Tolopista Haukkarin, Epilään, sitten takas alkuun. Tää menee Raholasta Ikuria, Lammin päästä Kalkuun, Tolopista Haukkarin, Epilään, sitten takas alkuun. Menee Raholasta Ikuria, Lammin päästä Kalkuun, Tolopista Haukkarin, Epilään, sitten takas alkuun. Kerettiin pesulan takana vielä talvisin. Sain aina kuulla siitä, kuinka uuden dekin mä tarvisin. Ei ollut varaa, tehtiin käsin kapistukset, ja vaivan palkaksi saati valitukset. Alettiin sitä kautta osoittamaan mieltä, kun jostain kumman syystä ei oltu samaa mieltä. Jos pihapoliisi on mestoilla, vaihdettiin mestaa, et vältytään kestoilta. Sprejattiin seiniin, se oli meidän heini. Se kuului räppi geimiin, vaikka ei ollut feimiin. Missä määrin se oli luovaa tekemistä, kulemma kaukaa esimerkistä, mut Länsi-Tampereelle ei kultaista mainetta. Mut neljänneksi suuri vesitorni maisema, hajotetut lamput ja puiston penkit, ne on 3330 muiston merkit. Representaan Tesomaa silti, vaikkei tää mikään turistikohde on. Monella on matka jo päättynyt, on osa lähtenyt pois, osa jäänyt. Representaan Tesomaa silti, vaikka paljon paskaa tänne mahtuukin. Ei enää tapahdu samoja juttuja, kun ennen oli kavereit, nykyään morjes tuttuja. Nykypäivänä on asia toisin, silloin lepposi iltoja, vahtasi poliisi. Ei pidetty, jos olit muualta kotoisin, tai muuten törmäsit ilmeisiin totisiin. Itse asiassa mä muistan esimerkin, kun otin Timo mukaan, ilta muuttui juoksulenkiksi. Sen illan piti olla kaikkea muuta, mut jälkeenpäin näistä ei paljonkaan puhuta. Kun Mikun kiskalla pakkases täristiin, se oli lottovoitto, jos lämpimään päästiin. Himapiles, pikittely, kilistely, mitä isompi kämppä, sitä iso. Omat fiilistelyt, eikä tietokaan hipistelyys, paitsi jos jotain poikkeavaa ilmestyi. Mut sitä venattiin kun ikä 18, niin paljon saatiin irti näistä tarinoista. Representaan Tesomaa silti, vaikkei tää mikään turistikohde on. Monella on matka jo päättynyt, on osa lähtenyt pois, osa jäänyt. Representaan Tesomaa silti, vaikka paljon paskaa tänne mahtuukin. Ei enää tapahdu samoja juttuja, kun ennen oli kavereit, nykyään morjes tuttuja.